No sitten nämä lentoestepalvelut. Jos ette ole käynyt katselemassa näitä voimaloita, niin kannattaa ehkä jossain pyörähtää vähän näin, varsinkin talvella. Tuossa on kuulunut semmoisia väitteitä, kun olen näissä tuulivoimatilaisuuksissa ollut, että tuulivoimayhtiöiden edustajat sanoo viimeksi tuolla ympäristöministeriön kokouksessa, että nythän näihin on tullut lievennyksiä näihin lentoestevaloihin, että niihin ei tarvitakaan nyt niin voimakkaita valoja kuin mitä aikaisemmin. Ja mä soitin varmuuden vuoksi tänään tuonne Trafin ylitarkastajalle ja kysyin, että onko nyt tosiaan jotain lievennyksiä näihin tullut. Hän oli vähän ihmeessä, että eikä niin muuta ole, mikä on tuolla 31.1. No silloinhan muutettiin jonkun verran tätä lentoestevalosysteemiä. Se on siis riippuvainen voimalan korkeudesta, eli mikä se napakorkeus on, pyyhkäisykorkeus. Jos on yli 150 metriä korkea voimala, että se vapaa pyyhkäisee yli 150 metriin, niin vähintään sillä voimaloiden sen alueen ulkokehällä olevissa voimaloissa pitää olla suuritehoiset, kirkkaat B-tyypin lentoestevalot, 2 kertaa 50 000 kantelaa päivällä, 2 kertaa 2000 hämärässä ja yöllä. Se lievennys oli siinä, että aikaisemmin tässä puhuttiin vain, että siellä on 1 kertaa 100 000. Mutta sitten pantiin, että 2 kertaa 50 000 se hieman pienentää sitä valotehoa siinä, mutta ei merkittävästi. Välähdysnopeus 40-60 kertaa minuutissa ja nämä vaihtuu läpi vuoden. Näkyvät noin 340 kilometrin päähän todistettavasti. Ja tietysti pitääkin näkyä, koska nehän on tarkoitettu ilma-aluksille, nopeasti lentäville aluksille. Ja tämä on semmoinen aikamoinen diskotunnelma ainakin tuolla Raahen kopsassa, kun ajelee siitä ohi, niin onhan se aikamoista lääkettä siinä. Että se muuttaa sen maiseman luonteen, ihan niin kuin sanotaan tämmöiseksi teollisuusalueeksi. Ja runkoahan pitää sitten olla nämä punaiset A-tyypin valot. Näissä on sitten se ohje tosiaan vielä semmoinen, että näissä keskimmäisissä voimaloissa alueella saattaa riittää nämä punaiset lentoestevalot. Siitä on tarkka ohje, että siihen piirretään tämmöinen 2000 metrin ympyrä ja katsotaan sitten, että mihin ne pitää olla ne punaiset ja mihin ei. No sitten muuta vielä näistä onnettomuusriskeistä. Yleisesti ottaen noissa konsulttiraporteissa näitä vähätellään ja sanotaan, että vaikutukset turvallisuuteen on vähäisiä ja niin poispäin. Vaikutuksia eläimiin ei tunneta. Irtoava jää voi aiheuttaa turvallisuusriskiä talveaikaan niin poispäin. No viime talvena Ruotsin Arjeplogissa jouduttiin tuulivoima-alue sulkemaan sen takia, että salama oli iskenyt tuonne lapoihin. Niissä oli tämmöinen lämmitysmekanismi, jota kovasti yhtiöt mielellään mainostaa, että se estää jäätymistä. Kyllä se jonkun verran saattaa estääkin, mutta täytyy muistaa, että salamat suorastaan rakastaa tämmöisiä korkeita pyöriviä härveleitä, ja kun siellä on hiilikuitua tai mikä se järjestelmä sitten on, niin sehän rikkoontuu. Ja tässäkin tapauksessa oli käynyt sillä tavalla, että nämä lämmitysjärjestelmät meni hajalle ja sitten sieltä rupesi lentelemään tämmöisiä jopa 60 kiloa painavia jäälohkareita ja se alue joutui pistämään 6 viikoksi kiinni. Poromiehet oli kiukkuissaan, kun ne ei päässyt hakemaan sitä porojaan pois. Ja niin kuin tuossa Ruotsin tuulivoimatekniikan johtaja sanoi, niin ei tähän ole ratkaisua vielä löydetty. Tämä jäälentäminen on riski siinä mielessä, että esimerkiksi Vestaksen B90-turbiinina, joka on se aikaisempi pienempi malli, siellä ohjeissa työntekijöille sanotaan, että tulee välttää tarpeetonta oleskelua 400 metrin alueen 400 metrin sisällä turbiinista. No miksi 400 metriä? No siinä on ensinnäkin just tämä jäälentämisen vaara, nimittäin kun se kärkinopeus, niin kuin mä sanoin, kun se on 60-80 metriä sekunnissa, jos sieltä irtoaa jäätä, niin se saattaa lentää jopa kilometrin päähän. 900 metriä on tämmöinen pisin mitattu matka. No sitten tähän niin kuin vastapuolen kollegani Anni Mikkonen sitten kommentoi tähän 400 metrin etäisyyteen, että no sehän johtuu siitä, että siellä syynä on se, että vakuutusyhtiöt vaativat, että sinne pitää olla tämmöinen 400 metriä. Jos te nyt piirrätte sen 400 metriä jokaisen voimalan ympärille, esimerkiksi tällä alueella 22 voimalaa, niin eihän siellä käytännössä pystyisi liikkumaan missään.
se on koko voimala-alue silloin, niin joko se pitäisi aidata, mikä on täysin mahdotonta, sitähän pitää eläinten päästä liikkuu. Tietysti sitten kesäaikana ja marjastusaikanahan tämä ei välttämättä ole mikään ongelma, mutta en sanoisi, että kannattaa talvella paljon lähteä hiihtelemään sinne ja jopa metsästyskinhän on ongelmallista. Tästä metsästyksestä muuten puheen ollen, niin tuolla on aikamoinen kähinä ollut tuolla Raahen seudulla sen takia, että kun nyt näitä voimaloita on rakennettu, niin on todennut, että sieltä on kaikki riista häipynyt, hirvet, jänikset, metsälinnutkin. No se on tietysti ihan selvää, että ei ne ainakaan silloin, kun sillä rakennetaan, ei ne siellä viihdy. Että voi olla, että muutaman vuoden päästä sitten, jos kasvituisuus lähtee kasvaa uudestaan, niin ne ehkä palaakin sinne, mutta että ei ne varmaan niin vähän aikaa sitten tule. Ja tästä kysyttiin erässä tilaisuudessa, että no voiko siellä metsästää. Ja tuulivoimayhtiön johtaja sanoi, että totta kai sillä voi, että eihän se mitään. Että no entäs jos ampuu vaikka tuommoisen voimalan runkoon kiväärillä, niin miten siinä käy? Ja hän totesi, että kyllä se kestää, että se on paksua terästä, että siihen saa 76 kakkosilla paukuttaa vaikka kuinka paljon, eikä se haittaa mitään. Mutta se ongelmahan on siinä, että jos sillä alueella on muita liikkujia ja ampuu esimerkiksi eläintä, niin että se joko lävistää se luotisen tai sitten se osuu harhaan ja se osuu tuommoiseen voimalatorniin, se kimmokeha saattaa lähteä ihan ylös. Että sehän on aina sen metsästäjän vastuulla, laukaisijan vastuulla, että kuka siitä sitten tämä on tehnyt. Näistä onnettomuusriskeistä vielä, tämähän on aika jännä, että näitä ei juurikaan raportoida, mutta Englannista tämä paikallinen työntekijäjärjestö, uusiutuva energiajärjestö, oli tilastanut nämä onnettomuudet. Ja todettiin, että siellä on pelkästään Englannissa on 5 vuoden aikana tapahtunut noin 1500 tuliturbiinionnettomuutta, jossa on myöskin kuollut työntekijöitä. Mutta näistä ainoastaan 9% näistä raporteista tuli itse tuulivoimayhtiöitä. Loput oli työtapaturmia, jotka tämä työntekijäjärjestö oli sinne tilastoinut. Ja esimerkiksi Suomessa ei ole lakia, joka velvoittaisi tuulivoimayhtiöitä raportoimaan näistä. Ne toki raportoidaan työtapaturmatilastoihin, mutta niitä ei eritellä siellä, että mistä se on syntynyt. Tässä on yksi. Saksassa on tapahtunut muutaman viime viikon aikana 3 tämmöistä tuuliturbiinipaloa, ja niillähän ei käytännössä pysty tekemään mitään, koska ne on niin korkeita laitoksia, että niiden pitää varauassa antaa palaa. Tässä oli vähän ikävä tapaus, tämä lokakuun lopussa 2 hollantilaista työntekijää kuoli 19- ja 21-vuotiaat, kun ne oli mennyt huoltotöihin tuonne turbiinin päälle ja se syttyi palaamaan. Siellä on 800 litraa öljyä ja muitakin nesteitä ja tietysti sitten generaattorit ja muut. Ja tuossa näkyy tuo palo, se syttyi palaamaan ja toinen tippui sitten suoraan tuolta koneiston päältä maahan ja toinen sitten palo kuoliaksi sinne sisälle, että näitäkään ei pidä väärin. No niin, sitten mielenkiintoinen kysymys on se, että tuulivoimayhtiöthän sanoo, että tuulivoima on erittäin hyödyllistä ja vihreää energiaa sen takia, että se muutamassa kuukaudessa maksaa valmistuskustannuksensa jo takaisin. Eli tämä on tavallaan niin kuin sen koneiston kustannuksen. No, tätä on ruvettu viime aikoina aika vahvasti epäilemään ja siitä käydään keskustelua tuolla tieteellisellä puolella, että onko se ihan oikeasti näin. Koska nyt jos ruvetaan laskemaan tuulivoimaloiden kustannusvaikuttavuutta, niin siihen pitää muistaa se, että ensinnäkin ne turbiinien osat, metallit, siellä on jalometalleja paljon näissä generaattoreissa, mistä ne on louhittu, onko ne Kongosta peräisin vai onko ne kiinalaisella fossiilisella energialla kaivettu jossain maasta, onko ne huomioitu laskelmissa, mitkä on näiden tuulivoimaloiden haitalliset luontovaikutukset tähän ekosysteemiin, mitä tässä äsken jo kuvattiin. Et siinä täytyy muistaa, että paitsi ihmiset, niin siellä on myöskin eläimet, kasvit, linnusto ja muut tämmöiset. Mä muuten unohdin mainita semmoisen pikkujutun, että tuossa just tänään, kun meillä on tätä porukkaa ihan paikasta laittajan viisaita diplomi-insinöörejä ja yliopistotutkijoita, niin joku porukasta oli laittanut kemialehden. Ja siinä oli mielenkiintoinen artikkeli siitä, että kun näihin voimaloihin käytetään melkoinen määrä betonia tuonne jalustoon. Joka voimalaan menee muistaakseni
750 tai 700 kuutiometriä teräsbetonia sinne, kun se pannaan tuo jalusta sen pystyyn. Ja siinä oli pitkä ja perusteellinen artikkeli siitä, että mitä betoni sisältää nykyään. Koska betoni ei suinkaan ole enää soraa, eikä se ole sementtiä niin kuin aikaisemmin ja vettä, vaan siellä on paljon lisäaineita. Siellä on esimerkiksi terästeollisuuden jäteaineita, siellä on kuormaa ja muuta tämmöistä, joilla sitä on saatu sitä rakennetta muutettua tai sitten helpotettua, että ei tarvitse soraa kaivaa niin paljon. Noin 5% erinäköisiä lisäaineita, joita käytetään kovettimina tai sitten edistämään muuten tätä prosessia tai mikä se on. Ja siinä tuli mieleen semmoinen asia, että miten tämmöisellä alueella, kun siinä sitten mietittiin sitä, että no liukeneeko sieltä pohjavesi sitten aikanaan se joskus jotakin möhnää, mistä ei yhtään tiedetä. Ja viranomaiset totesivat, että heillä ei ole mitään tietoa betonin koostumuksista. Ne on yhtiöiden liikesalaisuuksia ja ne ei kuulu kemikaalilain piiriin. Sinne saa työttää ihan mitä hyvänsä, kukaan ei tiedä. No nyt kun mietitään tämmöistä aluetta, vaara-aluetta, 22 voimalaa, noin 15 000 kuutiometriä betonia, pannaan vaaran päässä. Jos sieltä lähtee liukenemaan jotain, niin missä se on loppujen lopuksi? Onko tuolla järvessä vai pohjavesi on mukana joka tapauksessa lähtee järveseen? Kukaan ei tiedä, kun ei tämmöistä asiaa ole ikinä kukaan tutkinut. Aika hyvä kysymys. No, loppupuolella sitten vielä tästä, että onko tuulivoimalle vaihtoehtoja? Onhan niitä, kun ruvetaan miettimään. Suomessa metsät kasvaa tällä hetkellä enemmän kuin mitä pystytään hyödyntämään. Bioenergia olisi saatavissa vaikka kuinka paljon, mutta sen tuki on sen verran olematon tällä hetkellä, kuten myöskin turpeen tuki, että se on aika työlästä ja kallista, kun lähtee sitä sieltä hommaa. Sama juttu on aurinkoenergia. Tässä on Rautaruukin valmiit katolle asetettavat kattopaneelit. Voisi kysyä, että eikö meidän kannattaisi sen 2 miljardin sijasta pistää nämä rahat tähän kotimaisen, paikallisen bioenergian, vaikka aurinkoenergian tukemiseen, energiasäästöön, maalämpöpumppuihin, teollisuuden energiapäästöjen säästöihin. 2/3 ydinvoimaloiden tuottamasta energiasta menee lauhdevetenä Suomenlahteen ja Selkämereen. Eikö sitä kannattaisi ottaa talteeseen ja käyttää vaikka kaukolämmitykseen tai mihin käytetään. Vaihtoehtoja löytyy, kun niitä ruvetaan vaan miettimään, mutta se on aina sitten tukipolitiikasta kiinni, että mitä kannattaa. Mutta nyt nämä tuulivoimarahat 90% voi sanoa, että ne menee ulkomaille tällä hetkellä sen sijaan, että mieluummin kannattaisi tukea suomalaista työllisyyttä. Tämä on meidän yhdistyksen kannalta asia. Tässä on tämmöinen passiivienergiatalo, mikä on Oulussa testettävänä. Ja niin kuin sanoin, että jos Koskenkorvaakin pystytään tuottamaan tuolla bioenergialla, niin kai sinne jotain muutakin saadaan aikaiseksi. Vielä yksi asia, esimerkiksi tuolla Siikajoella ja Etelä-Pohjanmaalla käydessä, niin on ollut puheena justiin se, että sikalat ja isot navetat, nehän tuottaa valtavat määrät metaania ja lantakaasuja ja lantaakin. Nykyiset biovoimalathan pystyy polttamaan, metaanihan on itse asiassa vielä pahempi saastuttaja niin kuin ilmakehässä kuin mitä hiilidioksidia. Nehän kannattaisi ottaa talteen, polttaa energiaksi ja hyödyntää sitten vaikka paikallisesti sillä tavalla, niin kuin Itävallassa tällä hetkellä tehdään. Tämmöistähän meillä on, se on hyvin lapsen kengissä. Moni olisi halukas tekemään sen, mutta ei sitten välttämättä onnistu ilman tukia. Mä nyt alan lopettaa. Tuossa vielä jäi sanomatta se, että tuulivoimassahan yksi asia vielä on se, että sille joudutaan rakentamaan siirtoverkot. Että saadaan joko kaapelit tai sitten voimalinjat, säätökeskukset ja loppupeleissä ne tulee aina kuluttajien maksettavaksi. Ei ne ilmaisia ole nekään. Ja loppujen lopuksi mä tässä nyt lopettaisin tämän Vaasan siihen, että Pudasjärvelläkin joudutaan miettimään. Ja tämä on päättäjille, mä tiedän, että se on vaikea palaa, mutta miettikää sitä 20-30 vuoden tähtäimellä, että mitä te haluatte täällä. Haluatteko te
edistää turismia tai mökkeilyä tai mikä on se vetonaulo, että tänne saataisiin asukkaita ja metsäenergiaa hyödynnettyä ja bioenergiaa ja niin poispäin. Koska lapset ne seuraavaksi sitten on tätä hommaa, niin kun siellä joko ne joutuu kärsiin niin kuin tuolla Raahen Kopsassa, tai sitten se, että toinen vaihtoehto on se, että se maisema sitten muutetaan tämän näköiseksi. Tämä on muuten kohtuullisen hyvä tämmöinen havainnekuva. Ainoa vika siinäkin on se, että nämä ei ole näy, miten nämä pyörii nämä voimalat ja sitten se, että niissä ei ole lentoestevalot mukaan. Vielä tuolla oli maininta tuosta digisignaaleista. Tuolla Raahessakin on ollut suuria ongelmia näiden signaalien kanssa. Digitanista kyllä jo siinä vaiheessa, kun niitä suunniteltiin, niitä voimaloita, niin sanoi, että ongelmia saattaa tulla. Ilmeisesti joillekin on sitten tuulivoimayhtiö kustantanut satelliittiantennin ja siellä harkitaan alilähettimen laittamista. Mutta kuulemma asia on nyt sitten siinä pisteessä, että siellä ei oikein löydy vastuullista siihen, koska Digita sanoo, että ei tämä ole heidän homma, kun hehän on sanonut, että tästä tulee ongelmia, että minkä takia se heille työnnetään. Kaupunki sanoo, että ei se ole meidän vastuu ja toiset sanoo, mutta tehän olette antaneet niiden rakennuslupaa, miksi sitä siinä huomioon. Ja sitten asukkaat joutuu tappelemaan tästä asiasta. Loppujen lopuksi ihan koko tämä tuulivoima-homma on semmoinen, että asukkaat joutuu aina. Ne joutuu melusta, ne joutuu välkkeestä, varjovälkkeestä, mistä hyvänsä, ne joutuu aina kärsimään. Ja maksavat vielä itse käytännössä sähkölaskussa. No joo, tästä meidän yhdistyksestä, tämä on tosiaan nyt, kun näitä hankkeita on ympäri Suomea, niin tämähän on laajentunut niin, että alkaa olla aivan elisemässä näiden hommien kanssa, mutta kaikki nämä asiat, mitä mä olen tässä tuonut esille, niin me tarkistetaan ja katsotaan, että ne on semmoista tietoa, joka on raportoitu ja tutkittu, että ei tämmöisten mututiedon ja huhujen perusteella ei voi lähteä näitä asioita viemään eteenpäin, vaan siellä on sitten itse kunkin mietittävä, että paljonko tuosta nyt sitten ottaa ja miten sitä päätöksenteossa käytetään. Ja nyt minä kyllä lopetan jo tässä vaiheessa tähän ja kiitoksia kun jaksoitte näinkin pitkään, mutta olen siinä mielessä tyytyväinen, että kun tässä sen verran matkaa oli, niin tulipahan nyt sitten tämäkin käyttöön. No niin, kiitos. Kiitos.